Au. No. Mitä? Lahjennustilaa. Ihanaa. Ihanaa. Kvantitiini, tulen Tampalalle. Joo, mä puen. Mandarin, tuletko? Tulen. No niin. Voitte syödä porkkanaa ja omenaa siitä. Okei. Jee! Kiva! Ei saa mennä pöydälle. Joo, joo. Se oli hyvä. Nyt katson, mitä voisin lisätä tähän laajennustilaan. Äiti, meidän pihaan tuli joku auto, joka on outo, mutta hieno. Ai, he tulivat. Tullaan. Ai äiti, niinku ketkä tuli meidän pihaan? Pyydä pikkusiskokin tänne. Okei, pikku vadelma. Joo. Hei. No, tulivatko he jaa? Hei, moro. Hei, pikkuinen. Sinä olet siis mandariini. Joo. Minun tyttöni appelsiini tulee kohta. Ai, appelsiini. Moi. Moi. Moi, äiti. Joo. Menemme naimisiin. Et vielä tiennytkään. Olit silloin siellä leirillä, kun tapasin hänet. No. Moi. Onko sä appelsiini? Ja. Mä oon mandariini. Okei. Iskä, niinku, saadaanko me sama huone? Kyllä. Valitettavasti meillä ei ole teille kummallekin omaa huonetta, joten jäätte yhden huoneen, eli mandariinin huoneen. Sen takia tein sen laajennuksenkin. Ai. Joten voisitko näyttää, missä mun huone on? Tai siis meidän huone. Joo, okei. Tää on. Okei. Tää on kyllä aika pieni. Mut voisinko riktsua mun matkaviitan tohon pikkuhenkariin? Okei. Oikeesti mä en ois halunnut edes muuttaa maalle. Tää maalla on aika ärsyttävää. Tai siis eihän tää nyt mitään maatila oo, mut ei tää silti oo niinku kaupunkikaan. Pieni asuinalue täällä sivussa. Et vähän outoa. Eiks yhtään oo outoa? No joo, tosi outoa. Okei, mut mä menen hakemaan kamoja, tai siis mun kamat tulee ihan kohta. Siis mä menen kattoo, et ne ei niinkun tuho niitä. Okei. Muru, sinun kamat tulevat kohta. Ak! Siis oikeesti mä en jaksa enää odottaa. Selvä, minä menen auttamaan heitä. Ja minä menen laittamaan ruokaa. Teillä on aika hieno auto. Ai, kiitti. No, mitä nämä kamat nyt tässä tekee, iskä? Joo, minä kannan ne huoneeseesi. Ei siis oikeesti iskä. Miksi sä toit mut tänne? Mä en halua asua täällä. Mä haluan takas suurkaupunkiin. Valitettavasti en halua enää asua siinä kaupungissa. Ja muissa kaupungeissa on todella rauhatonta ja jokaista. Mutta oikeasti mä en halua asua tyylittömän tyypin kanssa niin samassa huoneessa niin nukkuu tämmöisessä pikkusessa tilassa. Se on ihan kamalaa. No, tyttöseni, sitten kultaisin on tehtävä näin. Muuten et voi vain asua kotona. Sinun on silloin mentävä itseksesi asumaan tai hommata meillä uusia asuntoja, jos et halua tuolla asua. Teillä on koko talon isoin huone, lukuun ottamatta olohuonetta ja keittiötä, mutta niitä nyt ei voi muuttaa.
Ei, täällä asuu muitakin kuin me kaksi. No okei, mä asun siellä. Hei tyttö, en halua, että sinua olet allapäin, joten voisitko koittaa olla iloinen ja sellainen, kuten aina, sellainen kiva. Okei. Huhhuh. Muru, tulen auttamaan. Ja kiitos. Miksi tässä lukee mun kaverin nimi? Eli? No silleen, että lähettelisit sinne. Sun kaveri, toi on mun kaveri. Miten niin? Tossa ei ole vielä sun kavereita. Sori vaan, mutta tää on mun läppäri. Miten niin? Mun käyttäjä iskä toi tänne uuden läppärin. Se heitti sen tylsän vanhan pois. Ja tää on meidän yhteen. Tässä on myös sen vanhan käyttäjän kaikki tiedot, joten älä sä nyt niinku huolehdi mun hommistani, okei? Ehkä tää hyvä ilo. Koita olla nätisti. Se kiva tyttö, mikä olit voi ei. No, koitan olla. Se on vain vaikeaa. Lopeta vadelmaa. Ai, Mä yritän katsoa telkkaria. Yritän katsoa telkkaria. Mä menen huoneeseen. Moi. Moi. Muuten haluatko nähdä mun kaverit? Okei. Tässä Liana ja Camilla. Okei. Haluatko sä karkkia? Karkki. Ok. Okei, mä menen hakemaan. Tässä. Kiitti. Tämä on niin hauskaa. Katsotaan se uudestaan. Hyvää ruokaa. Pikkusisko, tulehan nyt syömään. No kun mä askartelen vielä hetken. Tule nyt. Joo. Missä sä nyt viipyt? Äiti, kato. Mä tein hienon uuden kaulahuivin. Ja hän askartelemalla. Voi kuinka hieno se on. Mistä sä olit tuota kultaista paperia tai tuota? Meillä. Mun vanhaa. No niin. No mitäs teillä sujuu? Hyvin synkkaa. Joo. No hyvä. Nyt tästä menen sulkemaan ulko-oven. No niin, tytöt. Menkäähän sitten tekemään omia hommianne.